kello, Pieces. kello, At. kello, At. kello, July's. Kiss. I've got it. July's. Heinäkuun. Heinäkuun. Don't you? I've got it. Don't you? Etkö. Etkö. Message. Viesti. viesti, To message. Viestiä. viestiä, At. Kello. kello, July's. Heinäkuun. heinäkuun, Don't you? Etkö. etkö, heinäkuun, July's. heinäkuun, etkö, Don't you. etkö, viesti, Message. viesti, viestiä, To message. viestiä, kello, At. kello, July's. Heinäkuun. heinäkuun, Don't you? Etkö. etkö, Message. Viesti. viesti, To message. Viestiä. viestiä, At. Kello. kello,